torjuttu taiteilija. Murskatut unelmat ja koko pienen maailman romahdus. Varsin jäätävää. Lennä matkaan pikku Akiuma ja kylmätä tämän jäätelön tekijän sydän. En ymmärrä. Näin ei ole käynyt ikinä. Jäätäjä, minä olen Hawkmoth. Koston herkku, joka maistuu parhaiten kylmänä. Koska he eivät antaneet sulattaa sydämiään, sinä saat voiman sulattaa heidät kokonaan. Vastineeksi pyydän vain pientä palvelusta. Tuo minulle Ladybugin ja Catnoirin miraklukset. Ladybugin ja Catnoirin makuista jäätelöä. Sovittu, Hawkmoth. Kaupan päälle vielä 2 palloa. Päivää! Maistuisiko teille jäätelö? Miten on? Nautikaa! Tämä on teille! Sulatit suunnitelmani, mutta jonain päivänä minä voitan. Minun lempimakuuni on kosto.